Hyvät ystävät, kaikki Suomen tiekirkkojen kiertäjät tai muuten vaan kirkkoihin tutustuvat tai tätä videota muuten katsovat. Tämä Enontekiön Hetan kirkko, siis Enontekiön keskusta, on nimeltään Hetta ja tämä kirkko on täällä tiekirkkona maanantaista perjantaihin kello 12-16 avoinna. Siis maanantaista perjantaisin iltapäivällä 4 tunnin ajan. Tämä on ollut kesä ja kuunkin jo avoinna ja nyt heinäkuussa ja vielä elokuun ajan. Syyskuusta sitten ilmeisesti sovitaan erikseen. Kaikki, jotka tulevat tänne kirkkoon ja varsinkin ensimmäistä kertaa, huomaavat sitten tuon alttaritaulun tuolla perällä. Ja sitähän ei voi olla huomaamatta. Uuno Eskola-niminen taiteilija on sen tehnyt ja täällä koonnut sitten apulaisensa kanssa nuo mosaiikkipalaset. Ja tuolla on korkeutta 14 metriä ja alhaalta leveyttä 8,5 metriä. Tämän kirkon on muuten suunnitellut Veikko Larkas. Kirkko on sillä yksinkertainen, mutta sanotaan nyt, että yksinkertaisen kaunis. Ja minä olen Timo J. Leppänen ja toimin oppaana täällä heinäkuun ajan, eli heinäkuun 1. päivästä heinäkuun viimeiseen päivään. Ja täältä löydätte minut ja jos tulee ja kun tulee lisää kysymyksiä mieleen kirkosta, niin neuvon mielelläni ja voinpa neuvoa teitä matkailuasioissakin sen mukaan kuin sitten tiedän. Tosiaan, olette lämpimästi tervetulleita tänne Enontekiön Hetan kirkkoon. Jos vaikka aloitatte kiertämään tiekirkkoja, niin tehän voitte aloittaa sen vaikka täältä Enontekiön Hetasta. Täältä on hyvä aloittaa ja jatkaa sitten muualle toisiin kirkkoihin matkan varrella. Lämpimästi tervetuloa. Hyvää kesän jatkoa. Hei!